Niin. Tässä on ihan kiva istuskeli, kun radion mä en pidä sitä nyt päällä. Kone käy ja kukkuu hyvin ja vaihdelaatikko toimii ja kaikki toimii. Siinä on viime talven tehty uusi ruori tammesta. Siinä on vaihdelaatikko, vedetään ylös, niin lähtee taappäin ja painetaan alas, niin menee eteenpäin. Polttoainetankki. Siinä on kaasuvaijeri. Se on nyt täysillä ja sitten kun se vedetään ulos, niin on tyhjä käynti. Täällä on niin paljon liukaste muruja tuossa maalissa, että se vähän näyttää likaiselta, mutta se on sitä varten, ettei olisi liukasta, piti sanoa. Juu, ja tossa on ison pikkinostimen lisäbloki. Nyt mä jaksan varmaan aika kohtuullisesti nostaa ne ylös. Ei meinaa tuommoista 36 neliöistä purjet on mitään helppoa. Sitten tässä on tämmösen köysiavu, kun lähdetään laiturilta päin lankonkin pitkin, ettei vanha ihmisen men nurite merehe. Se on ihan I love it. Se on semmonen, vois sanoa tommonen niin kuin meidän kesämökki. Ja voi olla, että tässä kun tulee lämmit, niin käyn tuolla jossain ahreaukkialta tai käynkin jopa kiikartonnin kiertämään läheltä ja sit vaikka menis jotain tommoista. Ensiksi ajais koneella ja sit vois vähän jopa seilat. Katsotaan. Kyllä se vanha ihmisen elämä on semmoista. Juu, ja jollahan sai kaaret tuohon pressualle ja hiukkasen täytyy pressu vielä levittää, niin sit se ei mene vesi lainkaan sisälle. Ja väylinkin mä tein viime kesän. Pääse ylös kohtuäkki. Tämä meikäläisen paatto. Mä oon tyytyväinen, tämä on ihan hienoa.